kappale ennen väliaikaa on tosi spesiaali. Mä oon kyllä sanonut siellä aika monesta biisistä, että tässä on kaikki biisit aika spesiaaleja tässä konsertissa, voin sanoa. Tämä kappale vie meidät Ranskaan. Laitetaan silmät kiinni. Ihanaksi tuli yes yleisöstä. Tää vie meidät Ranskaan haikeisiin ja vähän surullisiin tunnelmiin, mutta laitetaan silmät kiinni ja nautitaan tästä elämyksestä. Upea kappale Je suis malade. Comme quand ma mère sortait.